Tänään oltaisiin nyt sitten Äänekoskella. Toukokuun 4. päivä taitaa olla kyseessä ja aloitellaan Aventuraan valmistelut vedelle laskua varten. Meillä on tässä useampi viikko, toukokuun 25. päivä muistaakseni oli nyt suunniteltu vesille lasku, mutta katsotaan jos saadaan maalailtua kiviihottumat pois ennen sitä ja valmisteltua, niin pitää sitten kysellä, jos pääsis johonkin toiseenkin porukkaan laskuun, että pystyttäisiin laskemaan vähän aikaisemmin. Ajatushan oli, että mentäis tonne Päijänteen päähän, ollaan sieltä varattu venepaikka Kuokkalasta ja ajellaan sinne niin sitten heti kun mahdollista kesäkuussa. Kesäloma meikäläisellä niin viimeistään nyt siinä kesäkuun alussa sitten heti saman tien. Niin päästään nauttimaan Päijänteestä vähän eri tavalla, kun saadaan siellä viettää laiturissa koko kesä. Katsotaan miten tämä asia tästä lähtee edistymään. Niin kuin aktiivisimmat seuraajat on huomannut, niin viime kesänähän ajettiin tosiaan ihan kapteenin virheestä reilusti kiville. Onneksi oli sellaisia pyöreitä kiviä ja näin, mutta onhan siitä vähän ihottumaa tonne köliin jäänyt. Nyt oli ajatus sitten, kun laskuvaiheessakin sekään ei mennyt nyt ihan niin kuin Römsössä, niin laskuvaiheessa oli pientä säätämistä, jouduttiin laittamaan 2 palikkaa tonne kölin alle, kun ei hiiappimies olevinaan saanut vaateriin venettä tuohon aikaisempaan asetukseen, niin jouduttiin myös noita tukitolppia nostelemaan sitten vähän ylemmäs kuin normaalisti. Mutta niin noi tosiaan etumaiset kölialuspuut niin jäi nyt vähän huonolle kohdalle. Tähän korjausta ajatellen ne noi seuraavat tuossa lähen keskemmällä niin on nyt sitten uusi paikka mihinkä haluttais. Eli tunkataan sen verran ylös, että saadaan sinne uusi tukipiste ja otettua nuo aikaisemmat tuosta pois tuosta välistä. Ja katsotaan miten homma edistyy ilman, että koko vene kaatuu. Ajatus oli, että tunkataan molemmilta puolilta olemassa olevaa punkkia tai näitä tukipisteitä ja sitten laitetaan uusi tukipiste tuohon keskemmäs köliä ja lasketaan alas, jolloin nämä lankut oletettavasti luiskahtaa sieltä sitten pois eestä. Katsotaan kuinka käy. Ei olisi paljosta kiinni, mutta katsotaan kuinka meillä käy. No niin, paino pitäisi olla tuossa keskimmäisellä pönkällä. Katsotaan saadaanko me noita etumaisia sitten pois tuolta. No niin, vielä pysyy pystyssä. Eli tähän mennessä onnistunut suoritus, mutta eihän se vaadi kuin pienen muuttujan, niin ollaan taas toisessa suunnassa. On siinä tässä näin hetkeksi aikaa. Ennen kuin valmistaudutaan vähän hiomaan ja katselemaan mitä kaikkea meidän tarvii tehdä.
Luonnollisestikaan hengityssuojaimia ja kuulosuojaimia hän ei tullut mukaan, mutta mennään sillä mitä annettu. Yllättävän vähällä ollaan pärjätty. Siihen se nyt sitten saa jäädä oottelemaan. Pientä kosteutta sieltä löytyy, että tippoja rupesi tulemaan kölin etupäästä niin kuin oli odotettavissakin. Täällä taas oltais Äänekoskella viikon verran on hiomisen jäljet kuivunut ja putsataan niitä vähän liottimella ja laitetaan epoksia pintaan ja annetaan viikko kuivua, niin sittenhän vene olisi vesille lasku valmis. Sekoitellaan vähän maalia. Ne, jotka on vähän aikaa katselleet, niin tietää, että Tikkurilan Temakot RM40 on meidän maali, mitä ollaan käytetty epoksina. Käsivaralla 3 osaa maalia ja 1 osa kovetetta.
Eikä kiitos jos oot katsellut ja laitapa kanava tilaukseen. Päästään eteenpäin siinäkin asiassa. Se on moro.